Terve. Moro. Meillä on täällä tämmönen mötky. Melko näin jalaka. Joo, kebabin tekemistä on toivottu. Ja kebabista tykätään, niin kebabia tehdään. Joo. Janne on pottumestarina tänne. Joo, nopeutettiin vähän tätä hommaa, että nää on täällä valmiina tehtynä. Ja kokkeillaan myöskin sitten sweet potato, eli pataatti. Tässä on 800 grammaa, ei tehdä kaikkia, kun on noin paljon pottua, mutta sille, että saadaan maisteltu. Kyllä, potut maustetaan monella mausteella ja parmesaanilla. Ja... Joo. Sen semmoista. Mä kerron vähän tästä kotitekosta kebabista, eli legendaarinen ohojehan on se Mättömestarin kebab-ohoje, joka on älyttömän hyvä, kannattaa kokeilla Googleen Mättömestarin kebab. Tätä on vähän viritetty, eli ei ole käytetty niitä mausteita, mitä Mättömestari käyttää, vaikka sekin on hyvä seos, vaan on käytetty noita PPQ Bitboysien mausteita. Näkyy tuossa toisessa kameran kuvassa varmaan. Ja mikä siinä on tärkeää tuossa kebabin tekemisessä kotona, niin on se, että se liha on sitten semmoista vähän niin kuin tahanaa. Eli normi jauheliha, jos teet tälleen näin, niin sitä tulee oikein hyvä jauhelihan mureke. Muistatko, mistä liha tuli? Liha on Torin lihamestarilta, tietenkin Oulusta. Ja sitten laiskuuttani vielä pyysin jauhamaan 4 kertaa suoraan siellä, ettei tarvitse itse niin paljon tätä vaivata. Eli jos olette Oulusta, Torin lihamestari teille vaivaa semmoisen kebabitaikina, että tulee hyvää. Tai jos olette jostakin muualta, niin se paikallinen lihakauppa. Ei ole muuten sitten Torilla, että googlekaa se osoite, se onko se iso isolla kavulla. Joo. Joo. Niin se on ensiarvoisen tärkeää tosiaan se, että se ei ole mureketta, vaan se on semmoista tahnaa. Ja niin kuin kuvasta näkyy, niin on vähän rasvaa. Se onneksi on nyt rasvatonta, koska se on kaikki tossa. Joo. 20% rasvaa lihassa, eli ei tule kuivaa. Ja mauste tosiaan. Kiitokset Laurille muuten sinne Amerikkaan. PPQ Bitboysien mausteitahan ei meidän K-Marketissa ole. Että on tosi hyviä mausteita. En tiedä, toimittaisiko ne Suomeen niitä, jos tilaisi. No, pitäisi testata. Saako sieltä Amerikasta niitä lähteä? No, jotain tullimaksuja tulee niin paljon, että maksavat miljoonaa. Joo, joo, ja tämähän on sitten se kebabin paistaminen, niin saassa asteessa, ja tämän kokoinen pötkö menee varmaan semmoinen 5-6 tuntia, ja se on kans, että se pitää tehdä matalassa lämmössä, että siitä tulee rakenteeltaan sitten kebab. Tämä on varmaan kuin 4 kiloa tuossa. Tämä on semmoinen 4 kilon pötkylä. Niin tämä on tosiaan nyt sitten käynyt uunissa, ja 80 asteeseen niin kuin yleensä vetää. Mä jättiin vähän alle, koska mä pistän tämän pyörimään tuonne Weberin vartaaseen. Ja eikä vaadi Weberiä eikä varrasta, kun tekee tämmöistä kebabia, ja sitä voi lämmittää sitten pannulla. Tai ihan tuossa vaikka ritiilellä epäsuoralla lämmöllä ja siitä veistellä sitten palasia. Joo. Tämä on niin kuin suuri paljastustilaisuus tässä. Onko tämä se niin sanottu unboxaus? On. Ne on kivoja unboxaus. On muuten näläkä, ja nyt tää ei auta yhtään tilanne. Tuo näyttää ihan kebab-eläimeltä. Mitä luulet pystytäänkö olemaan maistamatta kylmänä? Ei varmaan. Katoppa. Meillä ei taas se isoa viidakkoveitsiä ole tässä. Ei ole muuten viidakkoveitsi. Ei tullut paljon rasvaa just sen matalan lämmön ansiosta, että täällä on aika paljon sitä jäljellä, niin epäilisin, että tästä ei ole kovin kuivakka. Ei ole kuivakka. Mennäisikö tämä maistaa nyt vaan? Tuntako sitä lämmöä? Otetaan vaan pikku siivut sit. Oi joi. Ai. Joo, eli käy vielä poistuko me aletaan nyt vasta oikeesti tekemään ja rillaan tätä ja tekemään pottuja. Ja kerrotaan vähän miten tehdään. Mutta otetaan silleen kameralta salla, että kukaan ei huomaa. Ei varmana kukaan huomaa, joo. Ei kerrota vielä kohdalla. Ei kerrota. Joo. Aitte. Alkoi nämä maustaan pottuja. Mä alan keihästään tämän mötkyn tuonne Weberiin. Tähän tarvii extra virgin, extra neitsyt oliviöljyä. Mitenhän voi olla extra neitsyt, mitä tuli mieleen tuossa? 2 immenkalaa. Pistetään sitä sopiva määrä tänne. Tähän voisi tehdä tämän soosia maustamisen kuppiin erikseen ja kaataa päälle, mutta menee se näinkin. Joo, hanska kättä ja sekoittelee tuollainen maus. Mun pitäisi saada tämän aikaiselle vaaterin tänne. Näkyy. Miten tämä? Aika hyvä. Ja nämä on niinku semmoiset parmesaanipotut tulleen nyt. Resepti löytyy kohta tästä. Pistetäänkö me tuonne ennenkin kuvaukseen? Pannaan kuvaukseen vähän. Joo, pannaan sinne maustamispolitiikkaa. Pistetään sinne teelusikallinen savupaprikaa. Kebappisoosiakin on tehtynä, siitäkin laitetaan sitten hoidetta. Tämä meni aivan päin vittua tämän mun keihästä. Täällä on ehkä suola sitten täällä. Pistetään suolaakin siis. Haittaako tämä, jos tämä pyörii epäkeskusti? Ei se haittaa. Suola pistetään kans sitten tuohon tommonen. Koitanko keihästä paremmin?
C-lusikallinen. Sanoikaa kommentista, mitä minä sanoin, että... Valakasipulin rouhetta löytyy enemmän täältä. Enemmän tasapainoilla, en tiedä. Kokeilenko mä tota pistää paremmin? Vähän niin kuin... Sopivasti. Vähän tuonne suuntaan. Täältä löytyy aromisuolaa. Pistäänkö tätäkin? On se vähän parempi. Paas sitäkin. Sopivasti. On se kyllä epäkeskusti, mutta... Jospa se ei makku. Jos se ei makku. Pääraaka-aine, mitä en ikinä ole itse käyttänyt, mutta tää on varmaan hyvä. Eli parmesaani rouhe raaste, mikä niin kuin varmasti antaa sille hyvästi makua. Tää on tämmönen... On se kyllä. Parmareggio, Italia. Täällä on 60 grammaa. Käytetäänkö kaikki? Laitetaan aluksi silleen noin. Mitä nää luulet? Kato kuin vinossa. On, se on vähän vinossa. Ei se mitään haittaa. No niin, hyvä. Mm. Se on ihan näin. Meillä ei mitään ruoanteko ruoka. No oli. Meillä ruoanteko juoma on. Opeta Olvin Hard Seltzer. Ja oliko näillä perunoilla merkkiä, mitä me käytetään? Puikula peruna. Ai se on se merkki, niin kuin puikula peruna. Puikula peruna. Puikula ja rosamunda on hyviä uuniperunoita. Tulee. Kyllä. Rapia päältä ja mehevä sisältä. Sitten laitetaan kädet tänne saveen näin. Lopun tässä välissä oikeastaan trägeri jo lämpenee. Ai että, putut näyttää nyt jo aika hyvin. No niin jo. Hei, meidän piti sitä pataattiakin tehdä. Niin pitikin. Ei se auta. Me täytyy sitten Otan muutama siivun tuosta pataatista sulle, niin saadaan se sinne sammaan kyykkiin. Minkähän muotoisia? Mä laitetaan sitten tuonne maustumaan jääkaappiin vuorokaudeksi. Ei laiteta kautta. Trägeri. Mä laitoin 200 astetta tuonne trägerin lämmintä. Noniin, hyvä. Ja en mä tiedä, ei juustoa varmaan ikinä voi olla liikaa. Et jos laitetaan vähän lisää. Lisää juustoa. Ne on parmesaanipotut eikä savupaprikamaustepotut. Kyllä. Pitää olla parmesaani. Mm. Heillä nousi nyt kyytiin vaan. Kyllä kai nuo erottaa niistä puttia. Otetaan saa niihinkin vähän noita makuja. No niin. No niin, kerran vielä. Turhaan jättää sinusta pussin pohjaa. Näinpä. Parmigiano. Pitääköhän meillä nuo paistoastiat niin ollenkaan? Noita aika paljon. Kyllä ne. Sen mitä nää luulet, onko meillä nälkä, kun me syödään kahdestaan nämä kaikki tästä? Ei sen jälkeen ole. Ei, on tässä taustajoukkia. On onneksi pari muutakin syöjää. No siitä vaan sitten. Pistä öljyä pikkusen pohjalle. Pistetään. Pyhkäsen vähän hanskalla. Tuleeko tässä sellainen kiva ääni tuonne? Noin. Pitäisiköhän meidän vähentää kuulee ja jätetään... Kyllä sopivasti. Niin, että saa vähän väljyyttä näihin. Pannaan sinne kulhoon jonkun verran takaisin, niin ne voi paistaa toisella kertaa, kun jos ne on tälleen päällekkäin, niin eihän ne kato pääse tuon rusketusta. Ja... Joo, silleen virallisesti, kun ne olisi ihan silleen vierekkään nätisti, niin saisi tasaisen kypsyä. Niinpä. Mä luulen, että sitä riittää kuitenkin kaikille, vaikka paistaa no, loput vähän myöhemmin. Joo, mä suolaa en lisää niihin enemmän, kun sitä saa lisättyä sitten vaikka valaamiseen. Joo. Hyvän tuoksunen kebabi. Kebab-eläin. No tässä on mausteet, mitä on kebabissa. PPQ, Bitboys, SPG ja Big Texan. On älyttömän hyviä mausteita. Mä en tiedä, mitä ne tekee tuolla Amerikassa. Että siis näitä ja sitten kanamaustetta ja muuta, niin siis on kertakaikkisen hyviä. On Suomessakin hyviä mausteita, mutta kyllä tuli vähän yllärinä, että kuin nuo on maukkaita. Mutta ei esimerkiksi kerrota, että paljonko nuo on suolapitoisuus. Ei tarvitse kertoa. Ei tarvitse kertoa Amerikassa. Sitäkin niissä varmaan on. Näitä sitten pilikotaan silleen niinku juttuja pilikotaan. Ne pilikotaan. Pieneksi siihen pottujen päälle sitten pannaan cheddar soosia siihen. Joo. Mulla yhdellä kanalla aina sanoo, että tee tälleen niinku tämmösiä kuutioita silleen niinku pilikot tälleen. Ja mitä me muuta laitetaan? No otetaan olla tämmönen huono. Me laitetaan sinne jalapeenua ja tomaa. Ja sitten sitä aurasoosia myös. Joo, kyllä. Ruokajuomissa ei ole paljon valittamista. Ei. Hyvää valikoima. Oh. Olvilla on aika kivasti tuotteita valikoimissa.
jos se olisi tuota autolla, niin saattaisi mennä tuonne vasemmalle, mutta... Joo, siellä on autoilijoiden puoli niin, ja täällä on ei-autoilijoiden puoli. No niin, pujotellaan tämä pötkylä tänne Weberin vartaaseen. Sieltä jos kuvaushenkilökunta laittaa vartaan pyörimään. Se laittaa tuommoinen rasia tuonne alle. Eli tästä sitten kun aletaan vuolemaan tuota kebabia, niin sen, no ei me vielä sitä kyllä tarvitse sinne laittaa. Laitetaan siinä vaiheessa kun aletaan vuolemaan, niin rasia alle ja laitetaan sinne omenapuun palanen. Antamaan vähän savuaroomia. Se on Applewoodia. Applewoodia, joo. Ja tosiaan sehän on nyt sillä lailla epäsuoralla tulella, että molemmilla puolilla on hiilos. Alla ei ole hiilosta. Eli lämpö tulee tuolta molemmilta puolilta. Ja annetaan se siellä olla semmonen tovi, että se alkaa vähän ottaa semmoista niinku pintaa. Ja sitten lähdetään vuoleskelemaan. Tässä mä kokkelin muuten tuota vuoluvehettä. Miten tätä ajetaan? Kato, joo, ainakin nyt pella, vielä kun se tuosta paistuu, niin toinen vaihtoehto on juustohöylä, joka näyttää toimivan ihan helvetin hyvin. Pakko oli syödä tuo siivu, kun otin irti sen. Joo, jätetään mötky sinne pyörimään. Otapa katsomaan tuolta, miltä se näyttää tuonne kebabilla. Se näyttää aika kivalta. Otapa sitä ottaa vähän siivua tuonne laariin. Oho! Mennäs karata. Niin tuoret, että mennäs karata. Ai kylläpä täytyy sanoa, että tuli torin lihamestarilta taas kerran hyvää lihaa. Se oli hankala epäonnistua, kaikkein hyvät raaka-aineet. Kyllä. Se on ihan totta, että raaka-aineesta se lähtee. Vuollaan tästä aina sitä mukaan, kun on pikkusen saatu tuommoista pintaa siihen. Ja täällähän ne pysyy täällä laarissa sitten lämpösenä, niin aletaan syömään sitten, kun täältä on vuoltu sen verran, että sitä riittää. Niin. Ainoa vaan, että jos tästä kuormasta käy välillä ottaa, niin se ei tule ikinä tuo laari täyteen. Oi, että on kyllä nätin näköistä. Kyllä se tuo savu tekee tehtävänsä. Kaunista suoraan sanottuna. On. Eikä haitanut yhtään, vaikka laitan ton keihään vähän vinnoilta. Ja nyt on se hetki, että näette, että miksi se rakenteen pitää olla semmonen, että se on tiivistä. Niin se onnistuu tällä juustohöylällä siivuttaa. Eli jos tätä ei olisi vaivattu, eikä lihamestari olisi sitä 4 kertaa jauhanut, niin tämähän ei onnistu, kun se olisi semmoista mureikemaista. Mutta nythän meillä on, niin kuin kuvasta näkyy, niin aika kebabimainen rakenne. Tuolta noin, ja pannaanpa kansi kiinni taas vähäksi aikaa ja vuollaan sitten lisää. Pikkusen meinaa jo olla nälkä. Kello alkaa olla niinku 3:30 ja aamupaloilla ollaan liikenteessä. Joo. On. Siellä kebab-eläin pyörii ja potut on trägerissä. Minä sillä välin pilikkoa. Meillä on jalapeenoja erikseen. Ihan kaikki siemenet ja kaikki sinne pieneksi. Tai tommoseksi. Tulista jalapeenoja. Tulista jalapeenoja. Täällä meillä on sitten sitä kevätsipulia ja vähän vartta. Ja... kotimasta ihan sipulisipulia. Kyllä. Ja kirsikkatomaatteja kans pienennettynä ja pikkusen pepperiä on laitettu päälle sinne, niin niitä saa sitten potuun päälle hienosti siinä. Joo. Sitten on punainen kebab-soosi. Tästä voitaisiin laittaa resepti vaikka tuohon ruutuun. Tämä ei mikään huippuhirmutulinen ole. Tässä on vähän hapaneeroa ja kaiken näköisiä makuja, mutta mä en tehnyt mitään järkkitulista, kun mä tiesin, että Jannella on omat pullot mukaan. Tilasin männäviikolla soosikaupasta pulloja, niin laittovat mukaan heidän uutuuden berrymiksin. Niin tätä on nyt tarkoitus
maista. X-Hot. X-Hot. Tällä sanotaan, että Perri Mix on nimensä mukaisesti sekoitus maukkaita marjoja suomalaiseen makuun. Tuli siellä marjoja. Joo, marjojen tuoksusta voisi olettaa, että kastikke on makea ja miellyttävä, mutta älä mene lankaan. Tämä soosi voi nimittäin olla myös hivenen tulinen, kovaan poltteeseen tottumattomalla. Mielenkiintoinen. Sitä vähän testataan. Mä otin muitakin rappuja. Punaherukka, mustaherukka, puolukka, varelma, mansikka, karhuvitu, vatukka, omenamehu, omenasiideri, etiikka, Carolina Reaper. Noniin. Chocolate Scorpion Chili, hunaja ja anis. Onpa aika paljon mielenkiintoista. On paljon marjoja. On meillä last dappia ja muuta Hot One spesiaalia, että jos halutaan oikein ruveta sitten pikkusen, niin tuota löytyy varmaan potkua ihan hyvin. Mutta soosi kaupasta, kannattaa käydä. Pitäisikö Outolissa maistaa? Maistetaan joo, otetaan se vaikka heti. Tosi mielenkiintoista. Onko meillä mitään vaikka... Kämme se leikki. Mä otan tuohon, mulla on lusikka. Pitäis olla semmonen luusta tehty lusikka, niin olisi ihan... On aika juoksu. Joo. No, näitä tämmösiä niinku chili soosin maistatusjuttuja muuten löytyy Chili Ileltä paljon. Oho, niin. Sä laitat aika paljon. Kannattaa Chili Ilen kanava ottaa hakuun. On marjaisa. Tää on potkuakin. Joo, oli semmosia rakeita paljon täällä. On. Ja potku jännä, ekana tuli ihan siis vaan marjamaku. Joo. Sitten se nakkaa niinku nyt jälkikäteen vähän tuonne kurkun päälle. Joo. On semmonen aika riipperimäinen. Joo, mutta aika hyvä. Erikoinen. En ole tämmöistä ikinä maista. Ei ole mikään aivan älyttömän tulinen. Ei siis on, sille. Tottumattomalle on. Mutta kylläpä jännästi maistu. Alakun tuo marja. Kyllä sen verran alako nyt niin kuin täällä kurkussa tuntuu, että on se varmaan joku 4-5/10 olisi silleen niin kuin se. En tiedä, 3-4. On tämä tulisempikin, jos verrataan vaikka poppamiehen. Poppamiehen asti kyllä mä sanoisin, että kutonen ehkä. No nelonen sitten. No pannaan vitonen, riitä poikki. Joo, mutta hyvä on. On. Jännä joo. Yhdistelmä, kun marjoja ja tulisut. Joo, jännä nähdä ruoan kanssa varmaan ihan sitten erilainen, mutta voi sopia monen kanssa hyvin. Joo. On mielenkiintoinen. Mä tykkään noista mielenkiintoista soosesta. Meille tuli semmoista Marie Sharpsin, missä on kreippiä. Jännäkin maistui sitä, niin siis kreippiä ja tulisuutta, niin siis semmoinen... Oikein pystin niinku miettimään, että onko tämä nyt hyvä vai eikö tämä. Niin, kyllä tuli eka semmonen niinku sitruksen semmonen. Mä tulin siihen tulokseen, että se oli hyvä. Ihan jees, se oli kyllä. Kyllä. Kohta syy. Kohta syy. Aletaanpa katselemaan, miltä potut ja kebabit näyttää. Yes. Siellä on perunat tulossa. Pataatit laitettiin tänne ylähyllylle. Ai. No niin, onkaan tätä odotettu. Semmoinen 1,5 tuntia. Tässä sitä nyt olisi. Muutaman pataatin otin tuohon meille niinkö mallin vuoksi. Traegerissä olivat semmoinen. Mitähän ne olisi ollut? Tunni? Olisiko ne tunni ehkä? Noin 200 astetta. Lopussa vähän enemmän höökää, että saavat väriä paremmaksi. Tähän pleittaamiseen ei ehkä niin panosteta, kun otetaan vaan ruokaa. Sieltä just... Oi, että tuoksut on hyviä. Sweet potato. Noin. Kyllä kumma tuo englannin kieli, että palattikin on vaan makia perua. Niin, joo. Kyllähän se vähän jos miettii, niin semmonenhan se on. Katsotaanpa kebabin väri, kun on punertava, kun on saanut savua. Punakka. Noin. Sitten tätä. Sitten sitä. Oi, kattokaa nyt. Kyllä liha on kaunista. On. No, oho. Aika paljon menee, mutta... Anna mennä vaan. Sitten oli 4 kiloa. Otetaan sitten lisää. Kyllä tässä oma hommassa on. Sitten niitä sörsseleitä. Mä ajattelin tuota berrymiksiä kokkeilla vähän, mutta kokkeilla eka näitä muita. Sinne on ilmestynyt kaikkia muitakin juttuja. Kyllä vähän. Oi, että mahtava savuaromitus oikein pommissa. Joo. Eli tässä laitetaan tästäkin ohoja. Punainen soosi. Nappa tuohon samaan. Sä näet tehdä semmoisella kebab-kastikkeella. Joo, vähän mä yritin tehdä vähän niinku semmoista. Sen näköistä. Niin. Noin. Joo. Sittenhän me laitetaan perunoille, eikä me laiteta tuosta vähän. Joo. Se on siinä olisi semmoisessa pahvilaadikossa, niin siihen päälle tuli hienosti kaikki noin. Vähän niinku loaded potatoes. Vähän tuota tulista jalapeenoa. Varovasti. Taas siitä samat setit. Sama setti. Sitten laitetaan tuota...
kettujen päälle cheddar-kastiketta. Oi, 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 oi. Hyviä rasvoja. Itse nyt on katsoa ne ravintoarvot, niin tosiaan siinä oli 16 grammaa rasvaa saassa, että ei se paha ole. Ei. Silleen niinku... Noin. Melko hyvännäköistä settiä alkaa tästä niinku kehittää. Sitten laitetaan tommonen aurasoosi. Tästäkin voi laittaa resepti, tämä on aika simppeli. Tämä on kevennetty partajukurtille, että me ei pelkkää majoneesille. Tämä on myös semmoista vähän niinku laitos. Hei, perunoille muuten, jos se ei tullut, niin laitettiin päälle myös sitten tämmöistä yrttiseosta sitten mauksi siihen, mikä ei siinä alussa. Ei hoksannut, että tämmöinen purkki oli tässä, että en näe tuollekaan. Ja siitä, se tuli sulla sitten niinku kebab-eläimen päälle. Mulla on niinku tässä... Sinihometta. Joo, se on semmoinen aura-tippisysteemi, niin tuota... Mulle tuli hienosti annos. Täytyy sanoa, että jos tämän näköisen annoksen saisin jostakin niin ostamalla, niin en ainakaan tässä vaiheessa peruskauppoja. Ei. Mitähän testaisi eka? Tää kebabbi on kyllä... Otetaanpa kebabbi ensin tuolta ihan au naturel. Joo. Pikkusen meni tuohon, mutta... Oh, voi vittu. Kivasti savu tulee. Joo. Se mikä tämä erottaa ihan sitten tuolta... Känkkyläkebabista, niin tuo savumaku. Kannattaa kokeilla. Nyt tosiaan, jos ei ole tuota varraspyöritintä, niin kebabi köntsä vaan tuonne hiilirilliin ja vähän jotakin savua siihen. Ja... Oi. Aanko Janne mulle Olvin sokerittoman jaffan. Noin. Otan itse samanlaista. Mä en tykkää. Alkoholin juomista ruoan kanssa. Ruoan kanssa pitää jotakin muuta. Olisi joku hieno punaviini sopistaa. Mutta tota... Olvin limpparit kyllä toimii. Kyllä. Nyt tätä pottuhässäkkä hommaa. Eikö tää on pataatti? Mä voin kyllä kanssa tuon pataatti. Sweet potato. Ihan hyvä makuinen, mutta pataatissa ei ole oikein rakennetta. On vähän semmonen... Pataatti on hankala. Mössö, joo. Niin, se on vähän semmonen mössö. Pottu on rapsakkaa pinta. Voi hyvänä aika. Toimii. Kebabbi punaisella soosilla ja valkoisella soosilla. Pottua kannattaa. Voi olla vaikka minkä lisukkeeksi tätä tehdä, niin tuota, toimii hyvin. Tämä oli aika juokseva, niin pitää olla varovainen. Oi, oi. Me on luvattu, että joskus kun kokataan ja ei tule hyvää, niin kerrotaan, mutta... Ei voi kertoa nyt. On perrymyksiä, mutta tuo aika raikkautua tähän annokseen. Ja tuo cheddar ja nuo jalapeenot tuohon pottujen kylkiä. Ai, annan tälle annokselle 15 tähän. Mulla tekis mieli vähän itki. Ai että. Hakekaapa tällaisia raaka-aineita ja tehkää. Kannattaa. Joo. Torin lihamestari, jos Oulusta olette, niin pyysi sanomaan, että soittaa etukäteen, jos haluaa tilata tuommoista kebabia. 4 kertaa jauhettua lihaa, niin siellä jauhetaan ja täytyy sanoa, että liha on niinku ihan 6-5. Ja se rakenne, jaksakaa niillä taikinakoukulla vaivata se semmoisiksi tahanaksi ja niin kuin näkyy, niin juustohöylällä saa sitten. Mulla on meille jälkiruokaa suklaata. Mä en käytä suklaata, kun mun laihdus kuuluu. Tämä oli kans, kun tuli sellaisena yllättäen, kun tilasin niin tuota soosikaupasta, niin Sleipnir. Pitäisikö... Mulla on pikkusen huonoja muistikuvia suklaasta. Niin, muistaakseni Nemesis-merkkisestä, niin... Että... Huh. Carolina Reaper Ghost Pepper Insanity Scale Very Hot Points 8. Pistäkää meille peukkuja, jos tulee joku... Pissattaa peukkua, niin saatetaan tällä videolla syödä suklaatasta. Joo. Sami syö niitä. Elikää kaksi peukkua. Oi joi. Erittäin onnistunut. Se on kumma, jos siellä ei tule nälkä siellä ruudun toisella puolella. Mä nyt yritän oikein pääni puhki miettiä, että mä jotakin tästä moittisin. No pataatti. No pataatti oli joo, se ei ollut rakentetaan hyvä. Mä joskus, en muista missä on siis pataattiranuja saanut, mitkä on ollut vähän rappeita, mutta... Se on hankala. Aikanaan oli hyvä tuolla Mikan burgerissa Oulussa, mutta kun niin oli. Joo. Eikö me aleta tässä tuota jatketaan syömistä ja joo. Loppu jutut. Laitetaan näitä
ohjeita tosiaan tuohon ruutuun ja sinne kuvaukseen. Mm. Mutta niin kuin esimerkiksi nämä PPK Pitboysien mausteet, ne ei tosiaankaan ole välttämättömät. Tehkää sillä, että maustatte sen lihan tai otatte siitä semmoisen pikku osan siitä lihamassasta. Maustatte sen niillä omilla mielimausteilla ja sitten ihan vaan mikroso minuutti ja maistatte. Mm. Jotakin lisäätte siihen, jos siltä tuntuu, tai otatte vähän vähemmäksi jotakin pippuria. Ja se ei kyllä onnistu. Mutta joo, jokainen mausta näillä mielimausteilla. Tämä oli ainakin onnistunut. Ihan älyttömän hyvä. Ja mitä oli muuta? Tuo soosin ohje tulee kuvaukseen, tuo punainen soosi ja sitten valkoinen soosi. Joo. Niin on. Ei jäänyt jupinoita, ei minkäänlaisia. Minä alan ainakin täyttää lautasta lisää ja ruvetaan syömään. Joo, me syödään nyt itsemme taas lihaviksi, niin jos tänne asti joku on kattonut, niin kova veto. Mm. Ei mitään, niin muuta kuin seuraavaan kertaan. Hei, pilaa kanavaa ja kaikkea, moi. Joo, moi.